se on mansikat. Mikä upea juttu. Sehän käy vaikka mihin. Ja ilmeisesti nyt myös ehkä jopa kombuchaan. Joo, eli nyt me aletaan tekemään mun mielestä hauskinta osaa koko kombuchan tekemisessä. Eli me päästään maustamaan. Yes. Millä lailla operoimme? Eli mä oon nyt varannut meille tähän mansikoita ja basilikaa ja me laitetaan niitä sekaisin, koska ne on ihan mun yksi suosikkikomboista. Maustamisessa meillä on 2 vaihtoehtoa. Joko me laitetaan niihin hiilihappoja tai ilman hiilihappoja. Saanko ehdottaa? Mä tykkään hiilihapoilla, se on paljon piirteempi. Joo, näin mäkin ajattelin, että me tehdään. Yes. Siitä tulee kiva kupliva fiilis siihen. Mutta siis on ihan mahdollista, että maustat sun kombuchaa niin, että kun sä oot tehnyt sen tähän käymisastiaan, niin otat scoopit pois, starttaat vaikka uuden batchin ja sit maustat tänne. Ja se on hyvä sellaisena. Annat niiden maustua siellä päivän pari, niin se on hyvä silleenkin. Jos et tykkää hiilihapoista, niin se on oikein, onnistuu myös näin. Mehuisaa. Mutta sitten jos me halutaan hiilihappoja, niin me tarvitaan sille ilmatiivis, suljettu tila. Eli lähdetään pilkkoon noita mansikoita näihin meidän pulloihin. Noniin. Pannahan veitsi töihin. Nyt mä oon suppilon avulla kaatanut tänne pulloihin tätä samaa kombuchaa. Yes. Eli näitä basilikan lehtiä voi vähän tälleen pyöritellä. Saadaan niistä makua irtoamaan paremmin. Hyvä. Kyllästetään. Annetaan niille vähän duuni. Niitä voi muutaman sinne. Muutaman sinne laittaa. Mieleni vie Italiaan. Laitetaan vielä 1. Yes. Hyvä. Ai vitsi, näyttää kivalta. Sitten vähän pyöräytetään. Nyt ne saa maustua siellä 1-4 päivää, mutta suosittelen, että mitä enemmän laitat sinne sokerisia marjoja, hedelmiä, niin availet sitä näin päivän välein, jotta ei käy yllätystä, että ne on siellä 4 päivää ilmatiiviisti ja kun sä avaat niin kaikki kuohuaa sieltä ulos. Eli sokeri on niiden hiivojen ruokaa, ne synnyttää ne hiilihapot, niin meidän täytyy vähän availla ja päästää niitä ilmoja sieltä ihan välillä. kuin ihmisillä, että paineet pitää poistaa, muuten käy huonosti. Just näin. Mutta about muutaman päivän päästä, musta se maks 4 päivää huoneen lämmössä tää toinen fermentaatio, niin sit tulee hyvä. Sitten tulee kivasti hiilihappoja. Yleensä ne tulee tosi nopeasti, että ne voi tulla jo päivässä ne hiilihapot, mitkä on sitten oman makutottumuksen mukaan, että mikä on se sopiva hiilihappotaso. Mutta siinä täytyy olla varovainen, että kun me lisätään sinne uudestaan sokeria, niin se potkaisee ne hiivat käyntiin sieltä ja sitten me saadaan tosi kuohuvaa, ihanaa kombuchaa. No niin, nyt kun tää on mulla maustunut ja hiilihapottunut sen muutaman päivän, niin mitä seuraavaksi? Sitten sun täytyy nostaa se jääkaappiin. Eli sä voit siivilöidä noi marjat ja yrtit tai hedelmät, mitä ikinä sulla siellä on, niin siivilöidä ne pois ja nostaa jääkaappiin, niin sitten se käyminen lakkaa. Eli tätä maustamisvaihettahan kutsutaan usein toiseksi fermentaatioksi. Niin se loppuu sillä, että me laitetaan se jääkaappiin, niin sitten se käymisprosessi siellä hidastuu niin paljon, että sinne ei enää hiilihappoja niin paljon niin nopeasti kerry. Mitä kaikkea voi laittaa kombuchaan? Mitä sä suosit mausteina? No mausteeksihan kelpaa kaikki, suurin osa hedelmistä, yrtit, marjat, millä ikinä keksit maustaa sun makutottumusten mukaan tietenkin. Mutta muistat vaan sen, että mitä sokerisempaa se on, niin sitä nopeammin se käy. Okay. Eli mitä sokerisempaa on tää sun mauste. Eli jos laitat appelsiinia tai just mansikoita tai muuta, missä on enemmän sitä sokeria, niin se kyllä käy nopeasti. Ja silloin vaan päivän välein auki ja kyllä, maistellaan, että milloin se on valmis. Just näin. Ai että, mitä Hanna täällä on? No täällä on mun edellisen kombucha-erän kombuchaa, jonka mä oon maustanut mustaherukalla ja sitruunalla. Saako maistaa? Saa. Hanna, sulla on upeita reseptejä paljon. Voiko niitä jostain saada silleen niin kuin ihailuun? Kyllä, me lisätään niitä tänne meidän YouTube-videon alakenttään. Lisätään hyviä maustamisohjeita.
Katsele sieltä ja seuraa ohjeita, niin sinustakin tulee kombucha-mestari niin kuin Hanna on. Jo. Hei hei. Hei hei! Maisteluin.